Huomenta ihmiset. Ja milläs muullakaan se lauantaa aamu on alkanut kun saavarulla luistelu lenkillä, että se on aina tämä viikonloppu, niin se aamusta hoettu heti lenkit ja arkena se on sitten töiden jälkeen. Niin oikein semmonen mukava olo on. Luistimet on toiminut hyvin ja minun piti sanoa näistä videosta, niin jos ääni tulloo, joissa videossa on käynyt nyt niin, että se ääni ei ole synkrossa. Suu heiluu eri tahti, kun puhe kuuluu, niin se editointiohjelma on nyt pari kertaa tehnyt semmoisen härö. Että jos semmonen tullut, niin se johtuu siitä. Mutta ei ole joka video, pari video on tullut se, että se ääni ei ole kohilla, mutta etteköhän te kestä se, että jos se välillä tulloo, niin ei se niin vakavata ole. Pitää ruveta jatkamaan lenkkiä ja täältä se näyttää kamerassa nyt, kun kimpalikamerilla, kun luistellaan, niin siihen ei pitäisi kuvaa hirmu tärinytä tulla. Ja varmaan se luistelu näyttää semmoisella sulavalta. Sitten käänny vasemmalle, valtakatu. Sitten käänny vasemmalle. Missä on pikkusormi, missä on pikkusormi? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Kiitoksia, hyvää, juostaan pois. Missä on etusormi, missä on etusormi? Täällähän minä, täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Ala lai, lai lai lai. Missä on pikkurilli? Täällähän minä. Mitä sulle kuuluu? Juostaan pois. Mansikoita tehdään sitä sitten äitiinpäivä huomiselle, niin kakku. Mansikka kakku. Ai. Sieltä se taas piffi. Voitteko haistaa sinne ruudun toiselle puolelle tämän ihanan piffin hajun. Mikä tulee. No niin, eli äitiinpäivän kunnia, jos nyt pistetään Ramin kanssa sitten, niin joko pottukoira kalastaa, tai sitten pottukoira hupparit. Hupparit, niin yksi huppari arvottaan, ja tämä tullut vain naisille nyt. Eli karvaperiset miehet ei saa osallistua tähän, niin naishenkilölle lähtöä. Jompikumpi pottukoira tai pottukoira kalastaa hupparia. Rami tekee vielä sitä special versio, eli se tullaan semmoisella tekstit ja ne kaikki tullaan semmoisella kultaisella hile-logolla tai vastaavalla. Vastaavalla tullaan oikein spesiaali painos. Ja tämmönen laitetta ja huomenna äitiinpäivänä katsottain arvottaa yksi osallistua. Voi sinne kommenttikenttään kirjoittamalla vaikka, että minkä värisen huppari haluat, että niitä voi saada pinkkinä, valakoisena, mustana. Näin, mutta yhdelle äidille tai tulevalle äidille, niin äitiinpäivän kunnias, niin semmonen laitetaan sitten Ramin kanssa pysty. Että ei muuta kuin osallistu. Joo, eipä tässä ihmeitä sen kummasempia tähän päivään vielä on kertynyt, että tästä jatketaan harjoituksia ja huomenna vietetään sitten äitien päivää. Näin. 72 päivää on nyt elämäntapaan remonttia takana. Siellä on just kun vanahoja katsojia tai semmosia, jotka silloin tällöin käy minun kanavata kahtomassa. Nyt siellä ketkä on vielä pari kuukautta sitten käynyt kahtomassa, niin nyt ei tullut takaisin ja katsota, mitä vittua on tapahtunut. Ja siinä on tosiaan 72 päivää suunnilleen ja vielä 17 kiloa on paino lähtenyt ja käytännössä kaikki arvot verenpaineesta lähtiin. Sitten kun kehon koostumusmittauksessa on käynyt kaikki tämmönen viskeraalinen rasva
Elikkä se paha rasva, joka on sisäelinten ympärillä, kaikki semmoset on hävinnyt. Siinä on lukematon määrä. Kokonaisvaltainen hyvinvointi, niin kokonaisvaltaisesti niin on parantunut. Kaikki sykkeet, leposykkeet, kunto. Siinä on niin, se on niin pitkä lista hyötyjä, että niitä jos luettelisi, siinä menisi koko päivä. Ja kesäkuun 6. päivä minä täältä 38 vuotta ja ennen kuin lähdin tätä tekemään, niin päätin, että sinä päivänä niin minun aerobinen ja muutenkin kunto tullut olemaan hyvä ja niin se tulee olemaan. Ei ole pitkä kesäkuun alussa täältä, niin eiköhän se tavoite on sitten saavutettu. Ja korostetaan nyt vielä, että tämä ei ole mikään niinku semmonen projekti, että minkä minä lopetan sinä päivänä, vaan urheilu ja liikunta ja ruokavalio myös pysyy suht samana tästäkin ja siitäkin päivästä eteenpäin, kun minä olen tämän tavoitteen saavuttanut.